Moikka! ProGrowthin muutosturvakoulutus on rakennettu tukemaan sua tehokkaasti, käytännönläheisesti ja tavoitteellisesti uuden uran löytämisessä. Ihan ensimmäiseksi sun tulee ilmoittautua työttömäksi työnhakijaksi Työmarkkinatorilla. Sen jälkeen voit pyytää työvoimapalveluiden asiantuntijalta päätöksen oikeudesta muutosturvakoulutukseen. Sitten otat meihin yhteyttä. Varataan aika tapaamiselle, jossa me autetaan sua seuraavissa askeleissa ja suunnitellaan sulle sopiva koulutuskokonaisuus. Käydään tapaamisessa läpi sun osaaminen, aiemmat työkokemukset ja tavoitteet sekä tehdään niiden pohjalta konkreettinen etenemissuunnitelma. Kun työvoimapalvelut on hankkineet sulle koulutuksen, päästään aloittamaan. Meidän muutosturvakoulutus koostuu 3 palasesta: itse koulutuksesta, työnhakuvalmennuksesta ja henkilökohtaisesta uravalmennuksesta. Ja nämä kaikki räätälöidään just sulle sopivaksi. Pääset suunnittelemaan sulle sopivan kokonaisuuden meidän koulutusasiantuntijan kanssa ja saat oman henkilökohtaisen aikataulun. Meillä on valtavasti erilaisia koulutusmahdollisuuksia, joissa pääset syventymään esimerkiksi myyntiin, markkinointiin, yrittäjyyteen, liiketoiminnan kehittämiseen, kansainväliseen liiketoimintaan ja johtamiseen. Meidän tavoitteena on auttaa sinua löytämään uusi suunta uralle ja päivittämään tiedot ja taidot sen mukaiseksi. Ota yhteyttä ja aloita muutosturvakoulutus meidän kanssa.